Ihan super söpö. Hello. Täällä sitä ollaan Helsingissä, Pasilassa. Mä en oo nyt ollut Helsingissä niinku ikuisuuksiin, koska niinku karanteenit ja nää. Ja Irina ja Sara ottaa mua tuolla. Ja nyt kun me asutaan eri kaupungeissakin, niinku Sara asuu Lahdessa, niin sit on tosi vaikea nähdä silleen, että me kaikki kolmestaan oltaisiin. Niin nyt on niin kiva, että nähdään. Tosiaan mä päätin, että mä pidän loman, tämmösen viikon loman, millä mä teen videota. Tosi hyvin tehty loma. Pääasia on kuitenkin, että mä en tee nyt videoita tai silleen editoi videoita, koska se stressaa mua kaikista eniten. Okei. Pitkästääkään kolmikkokoossa. Nyt kun ei oo koneja, niin tulee semmonen. Me tultiin tämmöseen aasialaiseen ravintolaan syömään ja näyttää tosi hyvältä. Miso based beef. Kato kuinka se toi purkana sukat. Missä on joku pupu ja koira. Eka kertaa käymässä täällä. Mulla on mun kännykässä tää. Pitsi asia. Näähän mulla on. Nyt tultiin tänne kuplavahvelikahvilaan tai baariin. Niin. Tää on niin söpö paikka. Tää on ihana. Täällä on tämmöset muoviset mallit näistä kaikista. Mä otin ton Oreon. Tässä on tää Oreo, mut suklaajäätelöllä. Ja Sara on syönyt jo sen sirkuksen. Ja Irinalla on banaani. Ja sitten toi. Mä en tiedä noita juomia. Mikä toi juoma oli? Mä oon tsekkaa kuplatiirtelä. Kuplatee. Perus. Mutta se on niin hyvä. Bye bye. Mitäs sitten? Toi vloggaaja. Aika siisti. Nyt olen saapunut Riihimäelle. Mä tulin tänne, koska me ollaan menossa Lukan porukoille täksi yöksi ja huomenna me mennään kavereiden kanssa mökille. Mä tulin suoraan Pasilasta tänne ja Luka tulee nyt Tampereelta tänne, niin mä otan sen junan. Se on myös joutunut kantaa mun kaikki kassit, niin mä oon ihan se apua, miten se sai kannettua ne. Aina pelaan Animal Crossing niin hirveän myöhään, että on aina hirveän pimeää. Meikkien pesu. Ja pelataan vielä Love Letter -korttipeliä. Huomenna meillä olisi tarkoitus mennä semmoselle mökille kaveriporukalla. Ja musta tuntuu, että mä en hirveesti sieltä kuvaa, mutta näytän vähän, että minkälaista siellä on. Ollaan siellä ainakin huominen ja ylihuominen. Nyt me mennään nukkumaan. Kato kuinka söpösti Vivi nukkuu meidän kanssa. Mä en tiedä näkyykö tässä näitä. No siis tässä on ihan hirveesti kärpäsiä. No hyi. Täältä näyttää Poukapirtti. Meillä ollaan jo laitettu tähän meidän hienot Shrek ja Ice Age -lakanat. Wow. No. Tuolla ihan yhtäkkiä muuttui sää silleen, että siellä saattaa. Tämä oli odotettavissa. Me ollaan oltu tähän asti vaan tuolla parvekkeella tai siis terassilla. Siellä ei lakka satamasta. Ja me ollaan oltu siinä. Ja tuot kuuluu niin kovaa musiikkia, että kohta menee mainokset. Mä aloitin tän nyt silleen Lukan käyttäjälle, että mä saan tuonne mun saarelle tavallaan kaksi tyyppiä, joilla mä voin pelata. Mitä sä teet? Mä tiedä. Sä voit tulla mukaan. No en mä nyt, mä jotain se menee vaatimaton. Käykää tsekkaus! Muutama pulu. Tää on tosi hieno paikka. Ollaan kyllä aika korkealla huikauhea. Wow. Mikä tän paikan nimi oli? Paviljonki. Joo. Hei! Lohikeitto. Pitkä aikaa mä en päässyt syömään lohikeittoa.
Sofia leipo muffinsseja. Nam nam, niitä aika paljon. Ja sit se teki myös piirakkaa. No hei, mitäs me nyt tehdään? Mä tehdään jäädä. No. Murusteleksä sitä sit? Äiti osti mulle torista tais löytää semmosen kihartimen ja nyt se kokeili sitä ite eka ja mä voisin kokeilla sitä huomenna. Mielestäni mun hiuksia ei koskaan kierretty. Ei ollenkaan ikinä. Oho. Haluatko mitähän sä näytät? Kierretään huomenna molemmat. Niin. Se on ihan hauska. Kierretään sunkin. Joo, katsotaan leffaa. Miten se on noin vaaleanpunainen? What? Se suhun tulee kans ihan vaaleanpunainen valo. Wow. Wow. En mä ois tämmöstä Tampereessa huomannut. Et sä ois huomannut ilman mua. No en ois kyllä. Tää meidän parvekin näyttää myös tosi kivalta. Me ollaan rempattu tätä just vähän aikaa sitten, tai mä en ollut siinä mukana, mutta tää näyttää niin kivalta. Ei todelliselta toi kun katsoo tästä. Niinpä. Se on ihan punainen. Kävittekö te kattoo sitä? Mitä? Parkkiin shoppailemaan. Ja nyt mä menen vessaan. Ensimmäisen vessaan. Mä kokeilin sitä kiharinta ja siitä tuli ihan kiva kihara. Se niin päästä se oli tuossa. Mä lähetin siitä jo Saralle kuvan. Mm. Se on meillä joku kukkaisti tuossa. Mä oon etsinyt mekkoa hirveen pizzaa. Mulla on mangoa. Tulin sushille. Yhtäkkiä alko sataa ihan hirveästi. Nyt mä oon vielä menossa johonkin kahville. Ja täällä tulee pelottavasti nuo pilvet. Täällä ei ole näköjään vielä satanut oikeastaan. Ostin Kirpputorilta sen mun yhden paidan, niin me käydään kahvilla ja mä annan sen sille. Missä on jädekahvilla? Mä tykkään jäätelöstä, mä tykkään kahvista. Kuulostaa aivan täydelliseltä. Mä ostin tänään tän mekon. Tää on ihan supernä. Sitten mä sain mun äitiltä tämmöset kengät. Mulla on nyt jotkut Little Twin Stars sukat, mutta näähän sopii ihan täydellisesti tän mekkoon. Joo, nyt mä ajattelin, että mä menen pesen menkkejä. Mä oon tässä jo istunut jonkun aikaa ja kattonut, kun Luka pelaa Assassin's Creedia. Tässä tulee mieleen semmonen kukkaisti. Silloin kun me oltiin Saran ja Irinan kanssa siellä shoppailemassa, niin mä ostin tämmösen ritillekköjutun. Tää voi laittaa seinälle. Mulla oli tullut tämmönen mysteeripaketti. Mä ihmettelin, että mitä mä oon tilannut. Täältä tuli mun penaali. Enhän mä tän tilannut, kun varmaan jotain mitä puoli vuotta sitten. Mä testailin näitä korvakosmetiikkoja erillisessä videossa. Käykää ihmeessä tsekkaa se video, jos et ole vielä tsekattu. Tää on niin hauska, kun se on niin kananmun. Tää on puhdas. Mä perin katsoa jotain vielä. Nukkumaan menoa. Mun pitäisi oikeesti mennä nyt jo nukkuun, mutta en mä jaksa. Mä haluun vielä nauttia jostain kivasta sarjasta ennen kuin loma loppuu. Mutta joo, tämmönen oli mun loma. Vähän otin tän loman kyllä sen takia, koska mä tiesin, että mulla tulee olemaan niin paljon kaikkea, että mä ehdin tehdä videoita. En mä silleen suunnitellut, että nytpäs minä teen rentouttavan loman. Vaan mä siis vaan olin silleen, oh no, mä en ehdi tehdä videoita tolla viikolla. No, voisin pitää loman. Mä myöskään en vastannut niin paljon Instagram-kommentteihin, tai siis siellä diressä tulee mulle aina hirveästi viestejä. Mutta kuvittele, kuinka paljon mä käytän aikaa siihen, että mä käyn näitä läpi. Mutta joo, kiitos tosi paljon kun katsoit tämän videon, ja me nähdään seuraavassa videossa ja silleen, joten
Bye bye!